Arvioinnissa näytetään se, mitä on opiskeltu ja opittu. Ja itse asiassa se näyttöhän on tapahtunut koko sen matkan ajan, eikä vaan vasta siellä arvioinnissa. Mutta siinä arvioinnissa on se hetki, että opiskelija tulee kuulluksi. Ja tätä arviointitilaisuutta varten on hyvä varata sieltä työpaikalta rauhallinen tila, jos tavataan ihan livenä. Kesto on tyypillisesti 1–2 tuntiin. Ja aina kannattaa kerrata ne arvioitavat tutkinnon osat, tutkinnon perusteet ja tietysti myös arviointikriteerit. Opettajahan toimii vetäjänä tässä arviointitilaisuudessa, mutta on tärkeää muistaa, että sekä arvioija että opettaja molemmat toimivat tasavertaisina arvioijina. Ja arviointiasteikko on 1–5. 1:llä pääsee läpi ja 5 on erinomainen. Ja lopuksi molemmat, sekä arvioija että opettaja, allekirjoittavat arviointipäätöksen sähköisesti. Kyllä. Ja sen työssäoppimisen aikana työpaikkaohjaajahan on toiminut ohjaajan roolissa ja sitten tässä arvioinnissa rooli on sitten vaihtunut arvioijaksi. Ja työpaikkaohjaus ja arviointi on tosi arvokasta työtä ja me halutaan kiittää siitä, että toimitte työpaikkaohjaajina. Kiitoksia.